Tervetuloa Inderes TV:n pariin. Puhutaan tällä videolla Nurminen Logistiiksista yhdessä analyytikko Aapeli Pursumon kanssa. Morjesta, Aapeli. Moro. Nurminen tosiaan julkaisi tuon H2-raporttinsa viime viikolla ja etenkin kasvu ylitti meidän odotukset. Niin mitkä oli vauhdikkaan kasvun ajurit ja miltä raportti näytti kokonaisuudessa? Joo, tuon kasvuennustuksen ylityksen takana oli etenkin tämä yhtiön Kiinan ja Aasian konttiunaliiketoiminta, joka kasvu pelkästään tuohon H1 verrattuna niin huimat 118%, että kertoo tuosta kasvun kulmakertoimesta hyvin sillä liiketoiminta-alueella. Mutta kyllä tuo raportti oli varsin hyvä niin kuin muutenkin kasvun osalta. Tulos ylitti vähän lievemmin odotukset, mikä johtui tietysti siitä, että kannattavuus jäi hieman meidän odotuksista, mutta ei mitään niin kuin radikaalia ollut. Ja tätä positiivista kokonaiskuvaa vahvisti entisestään se, että yhtiön kassavirta oli oikein hyvällä tasolla ja taseasemakin vahvistui tuossa puolivuotisen aikana. Niin kyllä niin kuin voi kokonaisuudessaan sanoa, että oli varsin hyvä raportti. Millaisen osinkoehdotuksen yhtiö oikein antoi? Yhtiö ehdotti tosiaan, että kahdessa osassa maksettaisiin yhteensä 0,019 euroa osakkeelta, eli pyöristetysti 2 senttiä osakkeelta. Yes. No, Venäjän ja Ukrainan sodasta johtuen yhtiö ei antanut tälle vuodelle ohjeistusta, niin jos mietitään Nurmisen Venäjään liittyviä riskejä, niin mitä riskejä pakotteilla ja vastapakotteilla on yhtiölle? Tosiaan, jos mietitään suoraan näiden pakotteiden ja vastapakotteiden kannalta, niin kyllähän se merkittävin riski kohdistuu tuohon konttiunaliiketoimintaan, ja sen osalta riskit on sitten hyvinkin binäärisiä, eli toisin sanoen junat kulkee tai ei kulje, mikä on sitten tosiaan todella, voi olla todella merkittäväkin vaikutus yhtiölle. Mutta tuon negatiivisen skenaarion vaikutus, todennäköisyyttä on tässä kohtaa kyllä todella, todella vaikea arvioida, ja sitten myös se, että kuinka kauan nämä mahdolliset pakotteet kestäisi, jolla on myös sitten niin kuin pidemmän ajan näkymiin isoa merkitystä. Se, mitä ehkä tässä kohtaa on hyvä muistaa, niin mikä tätä riskiä voi pikkusen laskea, niin on EU:n sekä Venäjän kauppasuhteet Kiinan kanssa. Mutta nykyisessä pakotekierteessä meidän mielestä ei mitään voida sulkea pois, mutta tätä on kuitenkin todennäköisesti siellä loppupäässä pakotelista. No, viime aikana monet toimijat on myöskin kokonaan vetäytynyt Venäjän markkinoilta, niin minkälaisia vaikutuksia tällaisella asiakaskäyttäytymisen muutoksella on Nurmiselle? Kyllähän tässäkin on tosiaan ihan merkittävä riski, että varsinkin jos tämä tilanne jatkuu pidempään, niin voi olla, että osa asiakkaista ei halua tai uskalla lähettää tavaroita Venäjän läpi, tai sitten osa toimijoista ei halua olla millään tavalla tekemisissä Venäjän kanssa, vaikka Venäjän rooli tässä konttiunaliiketoiminnan arvoketjussa onkin hyvin rajallinen. Mutta tällä hetkellä tämänkin vaikutusta on tosi vaikea arvioida, eli tämä on vähän semmoinen, että nähdään sitten tässä pikkuhiljaa, että miten tämä asia tulee kehittyä. Mutta tässäkin ehkä sitten, jos oletetaan, että raiteet pysyy auki, niin negatiivisen skenaarion uhkaa tai ainakin sitä heikoita skenaarioita laskee se, että nämä meri- ja lentorahdin ongelmat, mitkä taas on liitännäisiä tähän ilmatilan sulkumista esimerkiksi, ikävä kyllä Finnairkin tällä hetkellä kärsii merkittävästi. No, epävarmuudesta huolimatta me kuitenkin nostettiin näitä lähivuosien kasvuennusteita, niin miltä ylipäätään meidän ennusteet nyt tällä hetkellä näyttää? Joo, tosiaan ehkä alkuun hyvä todeta se, että nämä ennusteet sisältää sen oletuksen, että tuo Venäjän läpikulva transitoliikenne ei tule loppumaan, mutta kokonaisuudessa me nostettiin meidän kasvuennusteita noin 10% lähivuosille, ja ennusten nostot tuli lähinnä tuolta rahtijunaliiketoiminnan kautta. Tästä huolimatta me ei vielä odota, että yhtiö saavuttaa 200 miljoonan euron taloudellista tavoitetta vuoden 2023 loppuun mennessä ainakaan orgaanisesti. Yhtiö vähän tuossa vihjailut, että mahdollisia yritysostoja katsellaan, mutta voi olla, että tässä joudutaan odottamaan tilanteen, tämän nykyisen geopoliittisen tilanteen ainakin jonkinnäköisiä ratkaisuja ennen sitä.
Tulosennusteiden puolella niin ennusteet pysyivät tämän vuoden osalta suurin piirtein ennallaan. Pikkusen laskettiin tosiaan noita kannattavuusennusteita H2-raportin myötä. Ensi vuonna me sitten odotetaan, että yhtiö saavuttaa sen oman taloudellisen tavoitteensa 9% liikevoittomarginaaliin, ja aikaisemmin odotuksissa oli, että olisi päässyt jo tänä vuonna siihen. Mutta kokonaisuudessaan niin aika pieniä muutoksia kuitenkin. No, lisäsuosituksella tosiaan jatketaan, mutta tavoitehintaa laskettiin, niin miltä meidän ennusteiden pohjalta osakkeen arvostustaso oikein tällä hetkellä tuntuu ja mitä sijoittajan sun mielestä kannattaa tässä erityisesti huomioida? Kokonaisuudessaan osakehän on tällä hetkellä oikeastaan kaikilla meidän käyttämällä arvostusmenetelmällä halpa, jos noin aikaisemmin käynyt riskit ei realisoidu, mutta sijoittajan kannattaa huomioida, että ne sisältää tosiaan tämän merkittävän ennusteriskin sen Venäjän mahdollisesti, taikka voi käydä niin, että se transitoliikenne loppuu, jolloin meidän ennusteet kyllä menee sitten ihan uuteen uskoon. Mutta ehkä tässä, jos tätä negatiivista skenaariota miettii, niin tilannetta parhaiten kuvaa tämä meidän karkean osien summan hahmotelma, jossa noin 2/3 koko yhtiön arvosta muodostuu tämän rationaalisen liiketoiminnan kannalta. Eli tuo on merkittävä osuus, ja näillä pakotteilla tai asiakaskäyttäytymisen muutoksella voi olla iso vaikutus yhtiön arvoon. Mutta jos taas mietitään neutraalia ja sitten vaihtoehtoisesti positiivista skenaarioa, missä yritettäisiin mielen nostaa, niin sitten taas tämä nousuvara nykyisiltä tasolta on aika niin kuin tuntuvakin. Mutta toisaalta tämä nykyinen koholla oleva riskitaso pikkusen laskee intoja, ja tavallaan ymmärrettävästi markkinakin hinnoittelee sitä nytten osakkeeseen. Mutta toisaalta sitä laskuvaraa meidän mielestä nykytasolta olisi edelleen, jos negatiivinen skenaario toteutuu. Mutta meidän mielestä kuitenkin noi todennäköisyydet tällä hetkellä ainakin vielä, niin puoltaa tätä näkemystä ja ihan vaan neutraalissa skenaariossa yhtiö pääsisi noihin meidän tavoitteisiin, niin tosiaan riskituottosuhde olisi hyvä, mutta kyllä tämä tällä hetkellä sijoittajalla tiettyä vatsahako sietokykyä vaatii, että varmaan lyhyellä aikavälillä ainakin heiluntaa on luvassa. Kiitoksia Aapeli oikein paljon kommenteista. Ei muuta kuin lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.